heinäkuussa kiinnittänyt matkustajien huomiota pari mustaa katosta, joiden alla arkeologiset työryhmät ovat kaivaneet Visulahden vanhaa kalmistoa. He ovat kaivaneet sitä vilkkaasta autoliikenteestä huolimatta, ja minä pyydän, että kuuntelijatkaan eivät häiriytyisi, vaikka seuraavassa välähdyksessä auton surinaa hiukan taustalla onkin. Tämä Visulahden vanha kalmisto, sen kaivaukset tulivat kriitilliseen vaiheeseen tiistaina heinäkuun 12. päivänä, jolloin tämän kesän ensimmäiset haudat aukenivat. Olimme silloin läsnä ja seuraavat välähdykset ovat siis, voimme sanoa kirjaimellisesti, tutkimuksen etulinjasta. Aluksi kaivausten johtaja, maisteri Jorma Leppäaho, kertoo siitä, mitenkä tämä Visulahden kalmisto löydettiin. Viime vuonna tehtiin täällä vesirakenushallituksen puolesta suurta tieoikaisua. Ja katepillarit olivat möyrineet täällä Visulahden kartanon luona olevassa mäessä. Ja eräänä päivänä havaittiin täällä erään pääkallon löytyminen ja samaan aikaan löytyi eräs kirves. Ja se aiheutti sen, että muinaistutkija lähetettiin paikalle ja se satuin olemaan minä. Ja sitten jatkoin täällä tutkimista ja keksin 2 ruumishautaa 1200-luvulta, jotka osoittautuivat tieteellisesti sangen arvokkaiksi. Muinaistieteellinen toimikunta päätti suorittaa paikalla suuret ja perusteelliset tutkimukset tänä kesänä. Ja näihin tutkimuksiin Mikkelin kaupunki suhtautui erittäin myötämielisesti ja myönsi tarkoituksiin 200 000 markan määrärahan. Ja nyt me olemme täällä ja yritämme tehdä parhaamme, mitä voimme täältä maan kätköstä löytää. Niin, tässä on nyt edessämme ruumis, sillä on esillä pääkallo, vierellä on tappara, tuossa on pieni solki, tuolla alempana ilmeisesti vyörengas. Voisitteko nyt selittää tämän löydön? Joo, tämä vyörenkaasta on roikkunut tulusrauta ja luultavasti nahkakukkarossa tuluspii. Ja oikealla puolella on toinen rautarengas, joka on kuulunut vyöhön. Ja tuolla pään oikealla puolella on veitsi ja tai paremminkin suomalaisittain sanottuna puukko. Ja itse vainajan luustosta ei ole muuta säilynyt kuin koko luhistunut pääkallo ja joitakin käsivarren ja reiden ja lantion luita. Mistä päättelette muuten, että tämä on 1200-luvulta? Tämä on melko tarkkaan ajoitettavissa tuon kaulalla olevan pronssisen rengassoljen avulla, joka on jo niin sanottu varhaiskeskiaikainen solki ja joka yleiseen pohjoismaiseen tai siis pohjoismaiden arkeologit yleensä ajoittavat jo 1200-luvulle. Joskus nämä soljet menevät jopa 1300-luvulle. Sen sijaan tämä kirves näyttää sangen vanhalta ja voi olla peräisin jopa 1100-luvun puolelta. Luulisin näin ensimmäisen vertailun perusteella, näitä esineitä vertailee, taikka siis näin tarkastelee tutkijana, niin on saanut sen vaikutelman, että hauta lähinnä voitaisiin sijoittaa vuoden 1200 vaiheelle, noin hyvin pyöreästi sanottuna. Tämä hauta oli esimerkiksi juuri tuosta tapparasta päätellen miehen hauta. Vieressä oleva hauta on naisen hauta. Vainaja on hyvin runsaasti koristeltu. Tässä on tyypillinen karjalainen naisen hauta. Siinä myöskin noin vuoden 1200 vaiheelta. Vainajasta ei ole paljoa jäänyt luustosta jäljelle, vain vähäisen pääkallosta. Kaikki muu on jo maatunut kokonaan.
Molemmilla olkapäillä on tyypilliset karjalaiset, krapukoristeiset, soikeat kupurasoljet ja niitä yhdistävät erittäin koreat ketjulaitteet. En voi tässä ryhtyä kuvailemaan tarkemmin näitä ketjulaitteita. Sanon vain, että niistä on roikkunut kankiketjun päässä tyypillinen korvalusikka, suomalaisen naisen sen ajan muotikoru. Samoin panssaripaidasta leikatun rautaketjun päässä on roikkunut puukko. Tämä panssariketju on varsin tyypillistä 1100-1200-luvun suomalaisten naisten rintakoristeihin kuuluvia yksityiskohtia. Siihen on luultavasti liittynyt paljonkin taikuutta, ja jos haluaa olla romanttinen, niin voi sanoa, että nämä panssariketjut luultavasti ovat miesten antamia kihlajaislahjoja mielitietyilleen. Ne ovat luultavasti leikatut heidän oman panssaripaitansa helmasta. Ja tähän tietysti liittyy raudan suojelevaa taikuutta. Ja sitten tähän hautaan pitäisi teoreettisesti kuulua vielä komea esiliina, mutta me emme ole päässeet niin pitkälle vielä tässä kaivuutyössä, että voisimme varmasti sanoa, onko sellainen tässä olemassa. Näyttää kuitenkin siltä, että se puuttuisi tästä haudasta. Tässä haudassa oli muuten erikoista se, että tässä oli erittäin selvä, noin 70 kertaa 2 metriä oleva nelikulmainen arkku. Ja näiden molempien hautojen suunta on kristillinen länsi-itäinen, joten nämäkin haudat sinänsä ovat jo tästä pakanuuden ja kristinuskon ylimenoajalta. Tämä hauta on säännöllisen suorakulmion muotoinen. Mitenkä tämä itse hautaus on aikanaan tapahtunut? No, siihen on tietysti maahan kaivettu kuoppa. Sen syvyys ei ole ollut kuin ehkä 7-80 senttimetriä. Ja näyttää siltä, kuin varsinaista arkkua ei olisi ollut, vaan jonkunmoiset kirveellä veistetyt laudat, jotka ovat asetetut tänne haudan pohjalle. Ja haudan peitteenä on selvästi ollut kerros tuohta. Ja tämä tuohi on säilynyt kaikkien näiden korujen päällä. Nämä tuohipeitteet ovat muuten erittäin tavallisia kaikissa suomalaisissa ruumishaudoissa ristiretkien aikana. Kuinka laaja tämä Visulahden kalmisto on ollut? Silloin kun viime vuonna teimme koekaivauksia täällä, näytti siltä, että tästä Visulahdesta olisi voinut ehkä tulla meille joku toinen Tuukkala, mutta nyt tämän kesäiset kaivaukset ovat jo osoittaneet, että Visulahti on ollut suhteellisesti ehkä pienempi, mutta valitettavasti tässä on tietöissä tuhoutunut ainakin 2-30 hautaa, ja mahdollisesti me vielä löydämme jotain lisää. Voi olla, että löydöt jäävät näihin 4 hautaan, mitä me nyt olemme saaneet täältä esiin. Kuitenkin nämä löydöt jo ovat tieteellisesti täysin riittävät todistamaan, että vanha traditio, että Visulahden kartanon Koivukujan suussa on muinoin ollut kirkko ja hautuumaa, että se on täysin pitänyt paikkansa. Se, että täältä löydettäisiin kirkko, se on melkein kai utopiaa, sillä se kirkko, mikä täällä on ollut pieni puinen rakennus, josta varmastikaan ei ole jäänyt minkäänlaisia jälkiä. Ja meille riittää tämä täysin jo tieteellisesti todistamaan, mitä me nyt olemme täältä löytäneet. Ja lopuksi, mikä on näiden Visulahden kaivausten tieteellinen merkitys? Visulahden kaivausten tieteellinen merkitys on erittäin suuri, sillä me menetimme Moskovan rauhassa kokonaan Karjalan ja
Mutta meille jäi pieni ripe tätä vanhaa karjalaista ristiretkien aikaista kulttuuria tänne Mikkelin seuduille, joten jokainen ristiretkien aikuinen hauta, mitä täältä Mikkelin seudulta löydetään, täältä Mikkelin seudun vanhasta sen aikaisesta karjalaista siirtokunnasta, se on meille kultaakin arvokkaampi. Sen jälkeen, kun ensimmäisen kerran kävimme Visulahden kaivauksilla, ovat kaivaukset edistyneet ja useita hautoja on tullut päivänvaloon. Viime maanantaina antoi maisteri Leppäaho Visulahdessa seuraavan väliaikatiedoituksen. Niin, hautoja on nyt meillä 15. Niiden kalustosta ei ole nyt mitään erikoisempaa mainittavana. Tavallista 1200-luvun tavaraa, miesten ja naisten hautoja. Mutta meillä on tässä nyt juuri erittäin mielenkiintoinen ja tieteellisesti arvokas probleema. Kaivauksissa kierrämme tuollaista 12 kertaa 7 metrin suuruista tyhjää aluetta keskellä kalmistoa. Jos käy niin, että tuo alue muodostuu suorakaiteen muotoiseksi, tuo tyhjä alue, silloin olemme ilmeisesti löytäneet Visulahden vanhan kirkon paikan. Tuon puukirkon paikan, josta ei ole jäänyt mitään jäljelle. Olimme eilen puhelinyhteydessä maisteri Leppäahoon, joka mainitsi, että tähän mennessä on hautoja löydetty 27 ja että tuo 7 kertaa 12 metriä oleva alue on todennäköisesti ollut vanhan Visulahden kappelin kirkon paikka. Se asia on yhä selvemmin ja selvemmin tullut esille näissä kaivauksissa.